sotkenut ne sinne yöksi. Ne on kaikki ihan tässä möhmössä. Hyi. Käpälillä myötä. Ja siellä on mato vielä hengissäkin. Oo. Niin sirkat syödä ennen matoja. Onks mä sotkenut ne sinne? Oon. Kuinka mä kehtasin. Tippuu joku jalka. Suupielessä jotain. Vähän roikkuu jotain ylimääräisiä. Syötkö sen jalan vielä siitä? Aha. Ei kun sotketaan lisää.